Hei! Tänään aion esitellä sinulle yhden erittäin hyvän pätevän tekoälytyökalun. Näitä tekoälytyökalujahan on tulossa tai tulee koko ajan markkinoille lisää, mutta tämä on erityisen hyvä sellaisille ainakin, jotka tekee paljon esityksiä, esimerkiksi PowerPoint-tyyppisiä luentoesityksiä tai vastaavia. Ja kysymys on tämmöisestä työkalusta kuin Gamma, joka on myöskin täysin ilmainen, mutta toki siinä on maksullinen versio sitten myöskin, jossa on enemmän näitä tekoälyominaisuuksia käytettävissä. Tällä Gammalla pystytään tekemään täysin tyhjästä, kun annetaan vain aihe, niin se tekoäly tekee sen täysin sen esityksen ihan valmiiksikin. Toki sitten voit sitten muokata sitä ihan oman näköiseksi. Mutta katsotaan tällaista tänään. No niin, katsotaan tätä Gamma-esitystyökalua vähän tarkemmin sitten, eli tännehän pääsee tänne Gamman sivulle menemällä osoitteeseen gamma.app ja sieltä löytyy tämä sivu. Ja tähän voi kirjautua ilmaiseksi esimerkiksi Google-tilillä, jolla nyt kirjaudun tähän sitten sisälle. Ja Continue with Google ja näin. Täällä mulla on jo tehtynäkin muutamia näitä esityksiä. Ja tästä kuitenkin se uusi esitys lähdetään luomaan tästä Create New. Ja täällä on tosiaan sitten tästä ohjelmasta myöskin maksullinen versio. Ja jos katsotaan täältä, mitä se sisältää. Ja tästä Gammasta on siis kaksi tämmöistä maksullista versiota olemassa, eli 8 € kuukaudessa ja 15 € kuukaudessa. Ja molemmissa on se hyvä puoli tietenkin, että näitä tekoälyominaisuuksia on niin kuin rajattomasti voi käyttää, niin se ei ole mitään krediittirajoituksia. Eikä myöskään tule sitten sitä vesileimaa, että made with Gamma näihin esityksiin. Et se on tietysti hyvä puoli. Tässä 8 € kuukaudessa versioon niin tulee, tai voi käyttää siinä niin kuin 15 diaa siinä esityksessä. Ja täällä 15 € kuukaudessa, niin siinä on jopa 30 diaa sitten esitystä kohden aina. Voi olla niitä slideja siellä. Ja tässä on sitten vielä muutama etu. Siellä on tukea ja aikainen pääsy näihin uusiin ominaisuuksiin. Ja täällä 15 € kuukaudessa on pikkusen vielä lisää sitten näitä juttuja, mitä kuuluu tähän pakettiin. No niin, lähdetään luomaan sitten tästä tekoälyn avulla tämmöinen helposti näyttävä esitys. Ja tästä mennään kohdasta Create New ja lähdetään tosiaan tästä kohdasta Generate, eli tämä on se, millä se tekoälyn avulla mahdollisimman paljon luodaan siihen sisältöä ja kaikki muukin ulkoasut sitten tämän tekoälyn avulla. Ja siitä mennään Continue ja annetaan ensinnäkin tietysti ollaan tekemässä esitystä, tällähän voidaan tehdä nettisivuja tai sitten joku PDF-dokumentti. Mutta laitetaan kieleksi täältä suomi, että se tekee suomeksi. Noin, ja annetaan aihe. Laitan sille aiheen, että tee esitys tekoälyn vaikutuksista työelämään tulevaisuudessa. Tällainen esityksen aihe. Ja sitten vaan Generate Outline. Ja se tekee nämä 8 korttia. Kun tässä ilmaisessa versiossa on siis mahdollista tehdä 10 slidea aina yhteen esitykseen. Mutta nyt se teki 8 siihen ja se oli oletuksena se 8 siellä. Ja tuosta voisi tietysti itse lisätä tänne niitä korttia ihan normaalisti käsin. Ja sä voit tietenkin poistaa täältä näitä korttia, vaihtaa järjestystä tästä ihan tuohon väliinkin lisätä vaikka uuden kortin ja näitä voi sitten tässä muokata jo tässä vaiheessa ennen kuin sitä varsinaista esitystä luodaankaan. Ja sitten, että tekoälykuvia käytetään tässä esityksessä tai tekoälyluonnekuvat. Tästä voi tietysti käyttää sitten, että haki siitäkin netistä kuvia tai automaattisesti, mutta annetaan tekoälyn luoda myöskin ne kuvat. Ja kuinka paljon sitten tässä kortissa on aina tekstiä, niin keskimääräinen määrä sitä tekstiä valittuna mulla tässä, se saa olla siinä. Tässä olisi sitten että lyhyesti vaan tekstiä tai sitten vähän tarkemmin tekstiä. Ja kuvistakin voisi antaa lisämäärityksen vähän niiden väreistä ja tyylistä ja näistä, mutta en nyt siihen laita sen kummempaa, annetaan sen kaikki luoda oletuksena. Samaten tämä kuvatekoälymalli on tämmöinen FluxVasti, täältä voisi vaihtaa sen mallin, mutta antaa mennä vaan oletuksilla ja tämä vie 40 kredittiä
nämä 8 korttia. Ja mulla on siellä, mä oon aikaisemmin vähän testaillut tätä, niin 400 kredittihän on se lähtö, mistä lähdetään, niin sen verran on tässä ilmaisessa versiossa sitä kredittejä. Sitten kun ostaa maksullisen, niin siinä on rajattomasti näitä kredittejä luoda tekoälyllä. Ja mennään tästä continue. Ja se ehdottaa tämmöistä teemaa mulle. Sä voit itse valita täältä teeman. Tämä voi myöhemminkin vaihtaa toki. Mä vaihdan tuolta tämmöisen tummemman teeman. Ja se riittää mulle. Tässä on vähän näitä ehdotelmia, että onko tummaa, vaaleaa vai minkälaista teemaa sä haluat, niin sen mukaan sitten. Mutta teemaa voi vaihtaa myöhemminkin. Mennään generate. Ja se alkaa luomaan sen esityksen, tekstit ja kuvat ja kaikki pitäisi tulla sieltä tekoälyn avulla. Ja ne diat tulee myöskin näkyviin tänne vasemmalle pikkukuvina. Ja näin. Your Gamma has finished generating. Näin se teki hienot sinne kuvat ja tekstit. Ja tietysti nämä haluat, jos haluat käydä ne läpi, he pitääkin tietenkin käydä läpi, jos oikeasti tämmöistä menisit esittämään, niin että siellä on kaikki ok ja toki kaikki on sitten muokattavissa. Eli jos katsotaan ihan alusta petäen, täällä on vasemmassa yläkulmassa jokaisessa diassa on nämä samat kuvakkeet myöskin tuolla. Eli täältä 3 pisteestä sä voit ensinnäkin tehdä tästä kopion tästä diasta, taikka sitten kopioida tämän dian linkin, viedä tämän dian, pelkästään tämän dian, vaikka PDF-ksi tai miten vain haluat. Tuosta voidaan poistaa se dia. Ja täällä oikealla puolella on, että voidaan lisätä muistiinpanoja tähän diaan liittyen, että mitä sun pitää sinne esitysvaiheessa tästä diasta sanoa esimerkiksi. Ne ei tietenkään tule näkyviin sitten siihen esitykseen, vaan sulle itsellesi vain. Eli muistiinpanoja voi sieltä lisätä. No sitten tässä on tämä 3 pisteen oikealla puolella on card styling, eli jokaista diaa voidaan sitten muuttaa asettelu vaikka toisinpäin ja väritystä voidaan muuttaa ja täällä on leveä vai kapea sisältö. Näin voidaan tehdä erilaisia diakohtaisia muutoksia suoraan tähän asetteluun täällä tuosta. Sitten jos haluttaisiin, että tässä diassa tekoäly tekisi jotain muutoksia tähän diaan, niin täältä voidaan valita. Se voi parantaa kirjoittamista. No, se vie aina 5 kredittiä nämä tekoälyn tekemät muutokset, jos haluat näitä käytät, niin se vie aina vähän noita kredittejä sitten. Parantaa kielioppia, kirjoitustyyliä ja kirjoitusvirheitä ja tehdä vähän pitempi teksti, vähän lyhyempi teksti ja yksinkertaistaa kieltä ja näin poispäin. Tai muuttaa sitä layouttia tuosta vaan, niin tekoäly ottaa sulle uutta vaihtoehtoa layoutuksi ja asetteluksi ja tehdä vähän visuaalisemmaksi ja näin poispäin. Eli kaikki nämä on jokaisessa diassa aina nämä vaihtoehdot täällä, että tekoälyllä voi tehdä muutoksia, mutta pitää muistaa, että se vie kredittejä, mutta sitten jos sulla on maksullinen versio, niin saa olla rajattomasti niitä kredittejä kyllä tehdä muutoksia siellä. Joo, sitten tässä dian alapuolella on aina voi lisätä tähän väliin niin kuin ihan tyhjän dian, ihan käsin, näin, ja tuolta voi valita layoutit sitten, minkälaisen siihen lisäisi. Mä poistan tuolta, aina voi poistaa tuon tehnyt. Niin. Ja sitten taas antaa niin kuin tekoälyn luoda näitä dioja tähän väliin. Mutta silloin täytyy muistaa taas, että se vie vähän kredittiä. Sun pitäisi kuvailla, että minkälaisen dian sä tähän haluaisit ja millä kielellä ja sitten asettelutkin vielä, templateit siihen. Mutta en nyt tee, koska se vie myöskin jotain kredittejä, mutta kun mä oon tässä jo testaillut, niin mulla on enää tuolla vähän mennyt niitä kredittejä, niin mä en tee tällä tekoälyllä nyt sen kummempia testailuja tähän. Mutta jokaisen dian alapuolella siis aina on mahdollisuus joko lisätä käsin tekoälyllä dia tai sitten jostakin täältä mallista, näistä asettelumalleista voit lisätä sinne, vaikka lisättäisiin tuommoinen, missä on niin tuohon noin, siihen voisi lisätä sitten kuvat ja tekstit ja itse näin. Erittäin näppärä, mutta poistan tuosta nyt tuolta tuon lisäyksen. Näin. Sitten täällä oikealla on vielä oma valikkonsa, mistä voidaan lisätä todella monenpuolisesti kaikenlaista tähän esitykseen. Eli täällä ylhäällä on card templates, ne on samat mallit, voitaisiin varaahata johonkin väliin täältä näitä, tämmöinen asettelu. Täällä on todella monenlaisia asetteluita. Eli tämä Smart Layouts täältä sitten, niin täällä on erilaisia asetteluita, mitä voi lisätä suoraan diaan aina. Vaikka tuolta tuommoinen, että 3 palstainen asettelu, niin se raahataan vain tiettyyn paikkaan ja se tulee sitten siihen käyttöön. Siihen voidaan itse kirjoittaa sisältöä sitten näihin palstoille. Poistan kuitenkin tuon tuolta.
ja Basic Blocks, eli täällä on erilaisia otsikkoja, otsikkotyylejä, mitä voi lisätä suoraan, tai taulukoita, erilaisia näitäkin sitten, vaikka täällä on 3x3 taulukkoa, niin siihen voidaan itse lisätä tarvittaessa sitten kyllä niitä sarakkeita, eli täältä add column ja sitten add row, eli lisää rivi. Niin taulukot hyvin nopeasti muokattavissa ja lisättävissä tähän esitykseen. Poistetaan tuolta kuitenkin tuon. Ja Basic Blocks, tosiaan tämmöisiä erilaisia numeroituja listoja, numeroimattomia listoja, ja voidaan suoraan raahata nämä tänne aina esitykseen tästä. Siellä on erittäin paljon vaihtoehtoja. Ja sitten siellä on kuvia erilaisista lähteistä, voidaan todella monipuolisesti hakea. Eli taas tekoälylläkin voidaan luoda kuvia sinne, mihin halutaan, mutta sitten pitää muistaa taas, että se menee niitä kredittejä sieltä. Ja sieltä voidaan tuoda tietysti vaikka koneelta tai sitten nettiosoitteesta näitä kuvia, omia kuvia. Ja täällä on erilaisia, luoda joku galleria luoda sinne ja voidaan vaan raahata suoraan haluttuun paikkaan. Erittäin monipuolinen. Videoita ja mediaa, eli vaikka YouTube-video voidaan johonkin upottaa suoraan. Esimerkiksi jos vaikka nyt tuonne raahaisi YouTube-videon johonkin kohtaan tonne, niin sinne vaan osoitetta, mistä se video tulee, ja sitten se tulee näkyviin tuohon esitykseen. Mutta en nyt lisää sinne. Eli todella monipuolisia juttuja. Videoita voidaan sieltä eri lähteistä, eli siellä on Vimeokin videot ja Spotifyt ja TikTokit ja kaikki löytyy, mitä voidaan tänne lisätä. Ja sitten myöskin apps, eli sovellukset ja nettisivut, tietyt nettisivut ja sovellukset ja Instagramit, kaikki voidaan suoraan tänne upottaa tähän esitykseen. Täällä on Google Driveista ja tosiaan vaikka nettisivu suoraan upottaa johonkin tiettyyn kohtaan, pannaan vaan se nettisivuosoite, kun raahataan ensin se elementti tuonne. Todella monipuolista. Ja sitten täällä on kaikkia kaavioita ja diagrammeja voidaan lisätä. Ja sitten niin esimerkiksi vaikka nyt tuonne joku ympyräkaavio, jos menee raahaan, niin se antaa tänne ne asiat, mitkä siinä pitäisi näkyä, tekstit ja kuinka paljon, niin se tekee sen mukaan sitten sen kaavion, niin kuin Excelin tyylisesti näitä kaavioita. Voidaan itse määrittää sinne ne sisältö, mitä se kaavio esittää. Mutta en nyt siihen laita, voisi tässä vielä animaatiokin näköjään, kun vie hiirtä päälle, niin tulee todella hienosti. Mutta poistan tämän ihan deletellä vaan tämän kaavion tuosta valiten ja noin. Eli kaavioita ja diagrammeja pystytään tosiaan myöskin lisäämään sinne. Sitten täällä on vielä lomakkeita ja painikkeita voidaan lisätä erilaisia, vaikka Google-lomakesysteemi ja joku painike, niin hyvin helppo lisätä jonnekin tuonne. Voidaan tietysti vaihtaa tekstit ja väritykset ja kaikki näistä painikkeista hyvin nopeasti. Mutta poistan tuosta tuon deletellä sitten tuon painikkeen. Ja sitten täällä ylhäällä on tosiaan teeman, voi vielä vaihtaa tässä missä vaiheessa vaan aina sen täältä näin team, niin voidaan vaihtaa teema erinäköiseksi. Mutta sitten tähän voidaan katsoa tämän niin kuin esitystilassa, eli tästä present-painikkeesta kun painetaan, niin sitten me ollaan tässä esitystilassa ja nuolilla esimerkiksi voidaan siirtyä aina sitten uuteen diaan. Nuoli alaspäin tai nuoli oikealle, niin voidaan siirtyä esityksessä näin. Ja tuolta exitillä sitten mennään siitä esitystilasta pois. Ollaan taas tässä muokkaustilassa. Sitten tämä esityksen jakaminen on todella helppoa ja monipuolista, eli share-kohdasta voidaan jakaa se sähköpostilla jonnekin esimerkiksi. Ja sitten voidaan, tässä on vielä erikseen share, eli täällä on linkki suoraan tähän esitykseen. Voidaan jakaa se linkkinä. Täällä on sitten jos halutaan peittää se tai piilottaa tämä Made with Gamma, niin pitäisi olla se maksullinen plus-versio. Taikka sitten jopa salasanalla saisi vain auki, niin pitää olla tuo Pro-versio sitten. Tähän tosiaan tulee se vesileima näkyviin, kun tässä ilmaisessa versiossa ollaan. Ja sitten export-komennolla voidaan tosiaan tehdä tästä vaikka PDF tai sitten PowerPoint-muodossa myöskin ladata se. Tämä on erittäin näppärää. Ja sitten myöskin tekee PNG-kuvat niistä tästä esityksestä. Katsotaanpa tuo PowerPoint-esityksenä tuominen, niin se tekee siitä ihan normaalin PowerPoint-esityksen myöskin, nyt PPTX-muodossa. Lavataan sen tänne koneelle. Ja sitä voidaan avata sitten tuossa noin, ja tuolta kun klikataan se, avataan se tiedosto, niin se avaa sen ihan PowerPointiin ja muokkauskäyttöön, niin
täysin PowerPointissa muokattavissa oleva esitys. Erittäin näppärä. Kiitos, että katsoit tämän videon. Ja muista tilata kanava ja paina sitä kellonkuvaketta, niin saat aina ilmoituksen, kun lisään uusia videoita tälle kanavalle. Se on hei!